Olen ollut kesätöissä ensimmäisen kerran mansikkamaalla, mansikan poimijana. McDonaldsin keittiössä pyörittelemässä hampurilaisia. Mä tein 4H:lle doksitterkeikkoja. Puhelinvaihteessa, eli keskustyttönä. Sitten sen jälkeen seuraavana kesänä jätskitätinä. Mun ensimmäinen kesätyöpaikka oli Särkänniemessä. Mä olin siellä laitteella töissä. Eli jokaisen pienen tamperelaisen unelma. On ihan ensimmäinen työpaikka mun kotivähänsä. Mä olin kääntäjä. Mä olin turisteille oppaana Tornion vanhassa kirkossa. Prisman kassalla. Raksalla. Kahvilassa. Se oli semmoinen sähköfirma. Mä olin kelaamassa semmosia sähköjohtoja laitettiin. Saarijärven kalastajakylässä. Savustajana. Ensimmäinen kesätyöpaikka oli semmoinen omaisuudenhoitotoimisto. Distributing the newspaper, yeah, that was my first summer job. Se taisi olla Savorana Sale. Mä olin kaupassa duunissa. Nordean asiakaspalvelu Vaasas Contact Center. Mä olin lastenvahtina 4 sellaiselle pienelle pojalle. Aikaisia aamuja oli, että silloin kyllä opittiin herää aikaisin, että mansikoita piti lähteä poimiin aani varhain. Mitäpä meillä meni päivät siinä, että pompittiin trampoliinilla ja pelattiin pleikkariit. No jäätelökioskilla totta kai se, että mä sain syödä niin paljon jätskiä kuin mä halusin. Sehän oli hienoa, että työhaastattelu pääsi silleen, että meni vaan aamulla jonottaa oven taakse ja kaikki haastateltiin, jotka meni. Sehän on pieni kaupunki ja siellä ei hirveästi niitä ihmisiä käynyt, niin se oli aika mukavaa. Mä istuskelin ulkona ja luin kirjoja. Se on erittäin hyvä tapa aloittaa työelämä kuitenkin silleen, että saa vähän kokemusta jo siitä, että mitä se tulee olemaan. No kassatöissä pääsi oppii ihan perus asiakaspalvelutaidot, mikä mun mielestä oli tosi tärkeää, että se on vähän etumatkaa sitten muihin työtehtäviin niin seuraaville kesille. Se oli oikeastaan aika kiva. Aurinko paistoi, mä en koskaan ollut niin ruhsia. Se tekee hyvää normia itse kunnollekin.